No niin, se olisi vielä kerran iltaa täältä, niin justiin mä tein tossa ne espressokahvit tällä keittimellä. Tällä keittimellä, mikä tässä on. Tällä näin tein espressokahvit, huuhtelin sen, mutta espresso, ei se ollut tämä kahvi. Vaan espressokahvit tuli niin saatanan kitkerät kahvit, ettei sitä juo erikkikään tätä kahvia. Hyi jumman kautta, tästä tuli kitkerä kahvi. Tuosta tuli hirveetä kuraa, tuosta tuli niin sanon kitkerän makun, että ei sitä voinut juoda erikkikään. Hyi helvetti, se tuli kitkerä kahvi. Okei. Mahassa rupes möyriin, kun sitä yrittää juoda, sitä mennäs pörähtää näin housuunkin. Joo, se vetää ihan, kato nyt tommoseks, se vetää mahan sitten, kun menee kahvista maha sakasin. Alkaa paskakin luistaa paremmin. Tämmönen tapaus. Ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä otan tosta kohta kylmää vettä ja yritän selvitä, ettei ihan pörähdä housuun tossa. Niin. Kyllä tuli sellaiset kitkerät kahvit. Mä en tiedä, mikä suomalainen ohjelma täällä tulee, joku myrskyn jälkeen vai mikä tää on sitten. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin tämmönen tapaus tällä kertaa. Se onnistui, se kahvin keittely. Toisaalta se meni plus minus, se meni nyt 0-0. Se kahvin keittely, kun kahvin keittely meni 0-0. Kun se kahvin keittely onnistui. Se kahvin keittely, tai toisaalta se onnistui keittää kahvi, mutta se keitettiin liian kitkeräksi se kahvi. Liian enemmän, mä laitoin liikaa sitä espressokahvista. Olisi pitänyt pitää pikkusen vähemmän, niin se olisi tullut 5/5. Täytyy ensi kerralla laittaa vähän paremmin sitä kahvia sinne, eikä laita niin saatana. Mä laitoin ihan piripintaan ton tämän kohdan, mihin kahvi tulee tähän näin. Oho, vitsi, kun siellä on vettä. Niin saatanasti. Perkele. Niin, laitoin tämän aika pirun täyteen tämän, mikä tässä on. Niin sen takia se tuli niin kitkeräs, kun mä laitoin aika piripintaan sen. Ei olisi tarvinnut pistää. Vieläkin maistuu suussa niin saatanan kitkerältä. Ettei mitään rajaa, niin seuraavaksi kun mä keitän kahvit, niin pikkusen vähemmän niistä tulee hyvä kahvi. Hitto, kun suussa maistuu vielä niin saatanan kitkerälle, että oikein heikko ja hirvittäjä, oikein mahassa möyrii, kun tuli kitkerät kahvit. Ette tiedäkään, kuinka meni kitkeräksi toi kahvi. Se plus minus, se meni 0-0 sitten. Se onnistui ja ei onnistunut. Mä onnistuin keittämään ne kahvit, mutta kun ne meni saatanan kitkeräksi. Mutta ei sitä sen kummempaa. Nyt mä en keittänyt mitään kahvia enää, kun otan kylmää vettä ja rauhoitun. Ja alan kattoon kohta kunnon elokuvaa tossa, joka kestää 2 tuntia. Parin tunnin elokuva, kun saadaan mikä suomalainen elokuva pois alta, niin sit mä alan kattoon kunnon elokuvaa sitten. Mutta ei tässä sen kummempaa. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että kahvin keittely meni vähän sitten miten meni. Se ei tullut päälle sieltä, onnistuin keittämään sen kahvin siinä hienosti. Mutta se olikin meikäläisen oma moka, kun munasin sen kahvin keittely. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja vielä kerran näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hymyä huuleen vaan, ei lannistuta siitä, vaikka kahvit meni kitkeräksi.